Eli moikka vaan kaikille, se on Miko täällä, terve, ja tänään pelataan Grow Gardenia. Jos olette hyviä Grow Gardeneissa, laittakaa kommentteihin teidän rahamäärät ja kaikki. Katsotaan kenenkaan pääsee pelaamaan. Mä en oo sit hirveän hyvä tässä Grow Gardenissa, mulla ei oo hirveästi mitään tässä. En mä oo pelannut tätä hirveän kauaa. Kattokaa ne. Aika huono. Jos haluatte pistää kommentteihin, niin pistäkää ihmeessä, että jos haluatte tulla pelaamaan. Seuraa kyllä riittää täällä mulla. Ei oo pakko tulla, jos ei oo. Jos haluu tulla, niin voi tulla pelaamaan munkaan. Kaikki. Tulkaa vaan, jos haluatte, nimittäin laittakaa kommentteihin sit joo. Mä en tiedä miksi mä toistan koko ajan samaa. Tää on yksi ensimmäisistä videoista. Mä en osaa vielä hirveästi YouTubettaa, mut toivottavasti tää on hyvää matskua. Onks nyt uusia jakkareita, pojat, jossain? Juma. Miko? Mä nyt teen videon. Onks Miko uusia jakkareita jossain? Ei. Missä? Ei missään. Eli? Ei oo uusia jakkareita. Ei kun ne mitä tuli silloin kun tultiin lomalle. En tiedä. Katsokaa kuinka paljon mulla on nyt rahaa. Äsken mulla oli ihan pieni määrä. Mä en ikin löydä shopista mitään hyvää. Mä haluaisin, että kaikki laikkais mua. Joo, mä tiedän, mulla on aika noobiskin, niin mä lupaan, mulla on pleikkarilla hienompi, mutta bambuu vois ostaa tosta vähän. Sitten vähän bambuu. Mennään tänne. Jos te haluatte nähdä enemmän videoita, niin sanokaa vaan. Mä yritän tehdä nyt enemmän videoita kaikille teille, mutta ei tässä kerkeä. Kiftaaks mulle toi? Oh shit. Mä sain tolta ja hullu hyvä. Kiitti hei. Oh, Hanna. Katsotaan. Oh shit. Mä säästän tätä. Muuten säästetään. Tää on ihan hullu hyvä. Musta tulee nyt ihan hullu farmaaja. Kuka teistä ei tule enää voittamaan tässä pelissä? Paitsi ehkä nää. Joo. Tai kyllä. Katsojat. Te ootte ehkä mua parempi pelaa tätä peliä, mutta mä vasta aloitin. Mitä täällä on? Onks tää mitään hyvää? Ei. Ei. Otetaan vaikka tällainen basic. Ja sit tällainen. Joo, mä voin ottaa watercannoninkin. Pistäkää kommentteihin, jos te haluatte, että mä vedän liveä teille. Tää voi kuulostaa aika kimeltä tää mun ääni videolla. Mä en halua myydä tätä. Tää on niin hyvä. Okei, 17 sekkaa niitä ei pistä. Basic Spring.
En mä näitä bambuja hirveästi sillä tarvii. Nää on mun mielestä vaan hienoja nää bambut. En mä sillä tarvii näitä. Sanokaa kommentteihin, jos mun ääni on vähän hiljainen. Niin mä voin vähän korottaa mun ääntä näillä videoilla. Ettei oo ihan sellainen, ettei kuule kukaan mua. Haluatteko te enemmän videoita? Mä voin tehdä kyllä. Koska jos te tykkäätte mun videoista, niin mä pyydän laittakaa sitten kanava tilaukseen ja no sanotaan vaikka sitten miten Dokki sanoo. Likeputous kehii. Laittakaa kommentteihin mitä pelejä mun kannattais pelaa. Mä pelaan niitä pelejä mitä toivotte. Tää ei oo mitään hieno kuvalaatu kun mä nyt kuvaan mun tietokoneen kameralla. Mut on tää ainakin jotain. Mä en vielä... Laittakaa kommentteihin jos tiedätte miten te saatte sen näytön kuvaamaan itteensä. Se olisi iso apu mulle, niin mä voisin näyttää teille vähän mun naamaakin kun mä pelaan tässä. Mä en jaksa venää näitä bambuja. Otetaan vaan kaikki bambut täällä. Sinä tulet kantoon, sinäkin tulet kantoon. Tää vähän lagaa. Tule tänne bambu. Oh, hän. Mä en voi sellaan näitä bambuja, muuten mä sellaan vahingosta mun burningi. Mä voin vasta... Joo, mä tiedän. Muilla on vähän isommat puutarhat kuin mulla. Joo, ei oo paljon isommat puutarhat, ei. Kirjoittaa tänne gift me. Venatkaa hetki, jos mun käsi on tiellä, niin sanokaa. Gift me, gift me, gift me. Anna sitä giftaa ja... Voit sä giftaa mulle? Miten toi saa valmiin? Tulla läpi on. Oi jaa. Käydään ostaa En mä tällä lapiolla mitään tee. Mä luulin, että se on sama asia kuin toi pikkulapio, mutta vaan pikkulapiolla kestää kauemmin. Sillä tietysti voisit laittaa ilmeisesti. Show me gear shop. Okei, otetaan tällainen. Seed garden. Reppon.
Miten näitä saa maahan takaisin? Ei hellä. Jössää. Otetaan näitä vähän. Bambu, bambu. Bambue, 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 bambue. Ei hell. Ei täällä oo mitään. Oma. Oma. Pois. Missä se on? No mennään sellat tän kerran. I want to my inventory. Täältä. Bambue, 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 bambue. Ai niin, ja mulla on oranketulppiinejakin. Laittakaa kommentteihin, että haluatteko te lisää Grow a Gardenia. 1 tykkäys. 1 Grow a Garden video. Siis tähän videoon se tykkäys. Laittaa vähän bambua. Bambua kasvamaan. Bambua, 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 bambua. Laittakaa kommentteihin, jos te tykkäätte näistä mun videoista. Tai videosta. Laittakaa kommentteihin, jos te haluatte jotain muuta kuin Robloxia esim. Jotain asepelejä. Bambue, bambue, bambu, bambu, bambue, bambue, bambue. Laittakaa kommentteihin Ronaldo vai Messi. Jos me saatais... Jos tulee 10 KS täyteen tän... No tästä nyt vuoden sisällä, niin mä lupaan järjestää jonkunkaan yhteisvideon. Jonkun hyvän tubettajan kanssa. Ja sitten päättää, kenen tubettajan kanssa mä hoidan se homma kotiin. Mä en siis aio leikkaa tästä videosta mitään. No joo, näyttää teille koko tän video. Alusta lähtien. Kannattaa tilaa tää kanava. Yeah.
Joo, näin ei kyllä sovi. Tämä ainakaan. Niin, sepä bambu. Tää eka video on vähän lyhyempi, mutta toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Ja jos tykkäsitte, niin laittakaa kommentteihin, että haluatteko se lisää vielä tätä. Mut se